Hei kaikki. Tää on mun kaverilainen alvetti, koska mä en ole mun kotona mun kaverilla. Se on tossa. Sano jotain. Moi. Niin, joo. Tää on uusia petsejä video. Mä sain uusia petsejä. Mä vaihoin niitä, niin mä näytän ne. Tällainen hieno kissa. Jos on tuolla joku täplä. Tän rosetinkin mä sain. Mä laitoin sen nyt sille. Ja sitten tällainen toinen lajien kissa. Siinä on kukkiasimissa ja sitten tuolla toista koko työ. Ja sitten jos tykkäätte tai petihän tossa, niin laittakaa kommentti. Ja sitten viimeisenä maailman ihanin petsi, tai no ei maailman ihanin, mutta mun ihanin petsi. Tällainen ihana astuva kissa. Mä oon toivonut tällaista. Ja tuolla on reikä. Ja LPS tuolla. Tää on niin ihana ja mahtava, upea. Ja tästä tulee varmaan, no se koira mä vaihoin tohon. Niin mä en enää näytä sitä koiraa enää niissä videoissa. Jokaisen joulukalenterin avausvideossa. Mutta tää on niin ihana. Ja sanossakin jotain mun petseistä. Mikä oli ihanin? Ai mikä? Noista uusista petseistä. No mun mielestä se astuva kissa. Okei. Mä olisin muuten saanut ton, mutta kun sitten mun kaveri ton, koska toi ei halusi ton. Joo, ja sitten lopussa me kerrotaan näiden petseen nimet, ei Meidän. Joo, mutta siitä nimihommasta tulee niin nyt äkkiä lopee. Jaana Seinä! Sun nimi? Janina. Nanna. Camilla. Täplä. Joanna.